Thank you and enjoy your flight. Take a flight, go to the cloud9. 하늘 위를 잠시 빌려봐. 어디든 이빌 너와 난 Let's show I'm fly. Oh no, no. Get out of town, get out of town. Oh yeah. 보랏빛한 관하는 춤을 추죠. 새벽빛이 향해 나네. Elämäni eka kymppi. Tää oli ihan hyvä. No, mullahan tosissaan meni vaan 2 päivää. Se ei oo hirveesti, mutta otetaan huomioon nyt kuitenkin se, että mä oon käynyt 2 vuotta säännöllisen epäsäännöllisesti avannossa. Eli mulla on kyllä siitä jo kokemusta. Niin se, että mä tai joku muu on ollut siellä 10 minuuttia, se ei todellakaan tarkoita sitä, että sun pitäisi olla siellä 10 minuuttia. Vaan jos sä olet aloittelija, mä suosittelen, että sä aloitat sen ihan vaan kylmän viileästi sillä tavalla. Mutta jos sulla on sydän- tai verisuonitauteja, sairauksia, niin käy eka lääkärillä. Älä kuuntele mua, älä kuuntele ketään muuta tästä aiheesta YouTubessa, vaan käy eka siellä lääkärissä katsomassa, että kannattaako sun edes mennä. Koska siinä vaiheessa, kun sä vaikka aloittelet sitä, voit miettiä, että ekana on hyvä mennä saunaan ja sen jälkeen avantoon, niin se rasitus sun sydämelle siinä vaiheessa, kun sä oot eka ollut ihan törkeen kuumassa, sit sä menet kylmään ja sit sä menet vielä kuumaan, niin sun sydän hakkaa sitä oikeasti. Mutta mitä sä teet, jos sulla on joku tauti? Se ei hirveästi auta sua. Voidaanko olla samaa mieltä? Ainakin itse olisin tätä mieltä. Käy lääkärissä. Mutta on siinä hyviäkin puolia, ei sitä tarvii kuitenkaan täysin pelätä, kunhan nyt varmistut siitä, että sun kroppa varmasti kestää sen. Nyt siellä on oikein nätti sää, niin käydään nopeasti vielä uudestaan avannossa. Käydään vähän läpi myös sitä, että nämä on tosissaan hyviäkin juttuja, että ei se ole ihan turhan pantiksi pistetty suomalaisille yhdeksi lempiharrastukseksi. Eli mennään. Sää vähän muuttuu, mutta ei anneta sen häiritä. Nyt me olemme valmiita menemään tänne Coca-Colan luo. Tosissaan toi Markus Heinonenhan teki tästä videon. Se kannattaa käydä katsomassa. Siinä käytiin tosissaan läpi sitä, että miten tää vaikuttaa esim. Lihaksiin. Tälleen salimakena mun on pakko sanoa, että niin se on suhteellisen tärkeä pointti, että jos sä käyt vaikka heti treenaamisen jälkeen, niin siinä ei ole mitään järkeä, koska sulla on lihakset tulehdustilassa ja tää avanto nimenomaan auttaa tulehdustiloihin. Sitten tietysti kaikki endorfiinit, mitä tästä saa, niin tämähän on ihan älyttömän hyvä juttu. Jos sä mietit vaikka TikTokia, sä katot sitä, niin sehän menee näin. Mut sitten jos se on ollut vaikka tossa, niin se menee sen alapuolelle. Toisin kuin sitten avanto. Sä menet avantoon. Se kasvaa. Sitten se tulee todella hitaasti sieltä alas. Ja sitten se on siinä baselineissa vasta niinku tyliin illalla. Ja niin sitten tää tosissaan vielä uskon kovasti, että tää auttaa tähän resilienssiin. Että jos sä oot vähän et kestä kylmää, meet vaikka lenkille koiran kanssa ja sun pitää pukea ihan hitokseen, niin tuut vähäksi aikaa tänne, niin eiköhän se siitä sut viudu. Nyt mä tuun ulos.
Tää on hyvä. Hauska harrastus. Suosittelen. Puuttuuko juuri sinulta yksi kromosomi? Mistä minä tiedän? Hyvä. Elikkä tosissaan aika innoissani tästä. Kuten näkyy, siinä on uutta puhelinta. Siinä on iPhone 15 Pro Max. Syy sille, miksi mä tän nyt ensinnäkin kävin ostamassa, on se, että mulla on iPhone 12. Mä ostin sen. Mä en halua sanoa tätä, mutta ennen armeijaa. Sitten on nyt 3 vai 4 vuotta jopa. 3. Siinä ei ole 2 vuoteen toiminut kaiutin. Kaikki puhelut, mitä mä oon joutunut tekemään, niin on ollut semmosia, no, se ei ole vaan yksinkertaisesti toiminut. Siinä on pitänyt olla kuulokkeet tai jotkut. Et se on ollut todella mielenkiintoista, mutta nyt mulla on tää puhelin vihdoin ja viimein tässä. Tässä on tietysti monia syitä, miksi mä tän ostin, niin käydään niitä toki tuossa läpi, mutta nyt tehdään tää most satisfying juttu ekana. Eli lähdetään itse avaamiseen. Toivottavasti te kuulette tätä. Tulee. Onko tää nyt ilmatiivis vai ei ilmatiivis? Kun se pamahtaa tolleen. Väristä nyt sen verran, että mä otin valkoisen sen takia, että tää hyvin kuvastaa mun sisällä vallitsevaa aamaa ja puhdasta tyhjyyttä. Mitäs tästä nyt sanois? iPhoneessahan on isoja juttuja ollut esimerkiksi nämä reunat, että wow, ne on pehmeät, ne on paljon pehmeämmät. Sekin on vaan joku ihme trendijuttu. Olikohan iPhone 5 oli terävä ja sitten ehkä iPhone 13 oli taas terävä ja sitten ne on mennyt pikkuhiljaa tähän pyöreämpään suuntaan, mutta hittoakus tässä. Koko jengi on sanonut, että tää on niinku todella iso, koska tää on Pro Max. Niin ei tää mun mielestä nyt mikään maailman isoin oo. Nyt ihan hyvin tuntuu, vaikka mulla on suhteellisen pieni käsi, niin en tiedä. En tiedä. Mutta nyt, ootteko te valmiit? Niin iPhone, niin nämä 3 bad boyta on ehkä se suurin syy, miksi mä tän edes halusin. Koska, tän oikein ollaan rehellisiä, niin puhelimet nykypäivänähän niissä on kaikissa ihan törkeen hyvät kamerat. Mutta silti mulla on semmonen fiilis, että Apple on vähän silti edelläkävijä, koska tässä on RAW-ominaisuus noihin ihan videoihinkin. Pystyy tehdä todella sinemaattista videota, eli pystyy tehdä siitä tosi nättiä. Ollaanko me suomalaisia vai englantilaisia? Ollaan suomalaisia. Suomi. Ai niin, tässä saa tämmöisen jutun. Mä olin ihan unohtanut. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin tutustua vähän se enemmän tähän pakettiin, että täältä nyt löytyy nämä perus Designed by Apple in California. Siellä on SIM-kortin avaaja, mutta tämäkin on osasyy siihen, miksi niin jos teillä on vanha puhelin, niin miksi te ostaisitte mieluummin 15 kuin vaikka 14. Niin tässä on C-kaapeli tai C-pääte. Eli nyt jos sä oot Android-fanboy, niin sä pystyt ostamaan Applen ja käyttämään sun vanhoja johtoja siihen. Ja nyt se on varmasti versatiilisempikin, kun pystyy käyttämään CC:tä ja CA:ta ja no C:tä. Se on ehkä vähän yleisempi, vaikka Apple-fanboyta niin löytyykin todella paljon. Ei tässä mitään sen ihmeellisempiä mun mielestä taida olla. Ei kiinnosta. Ainoat ihmettelyn. Mutta sillä jotenkin kiinnostaa. Tästä mahdollisesti voisi keksiä. Pistetään vaikka statistiikat tähän. Niin mua eniten
tässä kiinnosti toi 120 Hz näyttö. Sitten koska on 120 Hz näyttö, niin pystyy katsomaan paljon paremmin porno. Ei mulla oikein tässä muuta oo. Kallis puhelin ehdottomasti. Mutta niin kuin toi edellinenkin puhelin, niin mä uskon, että tätä tulee olemaan mulla seuraavat 3 vuotta. Et en nähnyt mitään järkeä. Kun mä ostan niin harvoin puhelimia, niin ostan nyt tässä välissä vaikka 13 Pro Max tai 14. Maksan 200 € lisää, että saan 15 Pro, joka... No, ehkä ne ei heti päivitä tätä, että tää ei toimi enää, mutta... Hyvä, mutta hei, mä alan asentamaan tätä, niin... Moro!